Moi. Antti tässä Aliakselta. Mäkin sitten kavereitten vanavedeissä ajattelin, että aloitan nämä videoblokkaukset sitten. Ehkä tää hyvin matala teknologinen versio on tämä paras tapa aloittaa ja katsotaan mitä näistä tulee. Katsotaan mitä mä ajan saatteessa tähänkin saan aikaiseksi, mutta tarkoitus on nyt kertoa jonkin verran Aliaksen toimintatavoista, meidän huimista suunnitelmista. Katsotaan, jos saadaan jotakin muitakin naamoja näihin videoihin kuin minua. Tätä nyt ei oikeasti, Ville oli kohtuullisen oikeassa, että tämä itsensä katsominen, niin tämä linssi turvottaa jonnin verran. Tietysti naama voi olla turvottunut muutenkin, mutta voi olla, että tämä julkaiseminen voi olla kohtuullisen haasteellinen kynnys, mutta katsotaan, uskallanko mä laittaa ja siitä sen saisi alulle. Mukava olisi kertoa, mitä kaikkea tehdään, millä tavalla ja meidän tulevaisuuden näkymistä. Katsotaan, mitä tästä tulee. Hyvä startti, ehkä. Moi.